Pakko vielä tietää, että mikä tekee Philipsin turbodrivista niin huonon. Voi voi, sen tietää jokainen, joka on avannut kyseisen vehkeen. Se on hirveän halvalla tehty ja se on jopa se piirilevykin siellä niin kuin alimmaisena, että ei sitä oikein edes saa irti sieltä, että ne on tehty niin kertakäyttövehkeeksi. Ihan semmoista ohutta peltiä, mitä niissä käytetään niissä koneistossa. Kun sitten jotain katsot kunnon oikeita nauhuria, niin siellä on semmoinen ihan paksu metallista valettu niin kuin runko, missä kaikki kuvapäät ja muut on. Että se on hirveän herkkä tuommoinen VHS-nauhuri niin kuin mekaniikalta. Onko katsojilta tullut sitten erityistä kiitosta, siis ihan noin niin kuin kirjeitä tai paketteja? On tullut. Itse asiassa mä olin justiin, kun otit tänne yhteyttä, niin mä olin tekemässä ensimmäistä lahjoituskiitosvideota tässä näin. Mutta sen tulette näkemään tuossa varmaan aika pikapuoliin. Onko tullut ihan ulkomailta asti? Ei ole. Mä just sanoin, että niin kuin ensimmäinen. Että tässä on nyt ensimmäinen saatu tällainen. Joo. Siinä VHS-videossa niin mainitsit, että yhdestä ainakin olisi puuttunut kaukosäädin. Että jos jollain nyt sattuu lojumaan semmoinen tuolla nurkissa, niin mikäköhän malli se on ja voiko lähettää? Joo, se oli toi Mitsubishin video ja videonauhuri. Eihän Mitsubishilla niin kauheasti noita videoita ole. En mä usko, että niillä ei semmoista kaukosäädintäkään ole toista mallia, missä on niinku pyöritettävä kiekko kaukosäätimessä. Joo. Että semmoinen, sitä on haaveillut ja se jäi mieleen tosiaan, kun Kirpputorilla olisi ollut semmoinen ostaa. Mä kävin jopa kerran kysymässä sitä, että saisiko vähän tinkasta siitä hinnasta, mutta en päästy yhteistulokseen. Ja sitten mä kävin kaksi kertaa katselemassa sitä ja sitä kolmannella kerralla sitä ei enää ollut sitä kaukosäädintä. Eipä tainnut olla sitä myyntipaikkaa. Vielä noista englanninkielisistä videoista. Minkä takia aloitte tekemään sellaisia? Siinä oppii englantia. Mähän on englantia kyllä opiskellutkin. Mulla on noita englannin kielen romppuja ja muuta materiaalia. Että se on semmoinen haave, että osaistot englantia, mutta ei se oikein suju, kun ei sitä ole päässyt niin kuin puhumaan. Että ei ole ollut varaa ja mahdollisuuksia käydä ulkomailla, että siellähän sitä oppisi paremmin. Että se on mullakin ollut monta kertaa niin kuin työllistymisen este tuo, että ei osaa riittävästi englantia. Joo. Se, että sitten alkaa vaan ottaa itteensä niskasta kiinni ja alkaa niin kuin tekemään sitten vaikka englanninkielisiä videoita, niin kyllä ainakin niin kuin sähköpostituttavuus ja kirjoittelu niin kuin laajenee ihan uuteen ulottuvuuksiin, että saa keskustella ja kirjoitella englannin kielellä. Että saako sitten ulkomaalaiset fanit ja myös suomalaiset niin nähdä lisää englanninkielisiä videoita jatkossa? Eiköhän niitä tuossa rakennella kyllä jossain vaiheessa. Että on mulla ollut mielessä tuossa muutama suunnitelma. Ja pystytkö valottamaan niitä yhtään? Enhän mä nyt niitä ala tässä puhumaan. Että se on sitten kun pukkaa sitä videoa kanavalle tulemaan, niin siinä on niin kuin valmis työ. Että tämä on just sitä, katso sitä kypsyyttä, että vähän jo pitää olla päässä jonkinnäköistä niin kuin harkintaa ja se on sitä zeniliksi aikaa, että ei muuten pääse tavoittamaan niitä omia päämääriä, että jos se on pistänyt jo jonkinnäköisiä aitoja ja pukkeja jollekin polulle, että ihan joka puolelle kannata haahuilla. Että joo, niin olisiko ehkä mahdollisesti nähtävissä jotain esimerkiksi siis just näiden ulkomaalaisten fanien takia, niin esimerkiksi suomalaisesta kulttuurista kertovaa videota ihan heittona? Kyllähän tässä tätä kulttuuria on tuossa nyt selvinnyt, että kuinka suomalaiset kokkailee ja saunoo ja mitä kaikkea tässä on tullut tehtyä. Että polkupyörällähän täällä kaikki kulkee, että ei täällä kyllä mitään karhuja ja muita petoeläimiä tuolla kadulla tarvii väistellä, että jos ulkomailla luullaan, että täällä semmoinen niin arktisissa olosuhteissa asutaan. Niin. Tänä päivänä maailma on käynyt niin kauhean pieneksi, että jos haluat niin kuin tietää jotakin, miten muualla maailma makaa, niin sen kun vaan etit kuule kyseisen maan webbikamera ja seuraat livenä sitten, mitä siellä haluamassa kohteessa tapahtuu. Että niin, mutta siis englanninkielistä materiaalia on vielä luvassa
kuitenkin? Vai? Kyllä, kyllä sitä tulee. Mähän vetäisin vaikka kaikki englannin kielellä, jos mä vaan osasin, mutta kun se ei tule niin kuin sillä luonnollisesti, että tulee semmoisia mietintätaukoja niin pitkiä, että ei sitä kukaan jaksa sellaista katsella. Mutta eikö se ole just vähän niiden juttujen suola monesti se niin kuin englannin kieli? Kyllä, kyllä mä sen tajusin heti, kun mä aloin niitä tekemään, että se kuulostaa tosi hauskalta, kun joku osaisi pikkiriikkisä, että pääsee niin kuin vähän jyvällä, mitä toi niin kuin tarkoittaa. Ja sehän, se on ihan viihdettä, nuo englanninkieliset videot, että ne on ihan viihdettä. Ei vielä semmoisia asiavideoita pysty englannin kielellä tekemään, niin tulee sitten väärin ymmärryksiä liikaa. Mutta luvassa ehkä on myös sellaisia. Kyllä tulee vielä, joo, ihan varmasti. Kaikki kanssa ihmisetkin, että jos siellä joku AHDH tai hiki tuppaa päälle, niin nauttikaa näistä hetkistä, kun vielä tulee kuulkaa tilanne, että ei hiki virtaa eikä pääse hermoilemaan mistään asioista. Että täytyy niin kuin Matti Nykäsen sanoi, että elämä on parasta aikaa. Eli siis kannustatte vielä niin kuin muitakin ihmisiä tekemään samankaltaisia kanavia? Joo, joo, kyllä. Eihän tota, niin kuin pysty millään estämään, että mähän olen nyt oikeastaan hypännyt tähän kelkkaan niin kuin parhaimpaan mahdolliseen aikaan, koska tulevaisuudessahan tämä homma tulee muuttumaan, että siellä on niin hirveästi tarjontaa, että niin kuin, jos mä vaikka olisin vasta nyt 10 vuoden kuluttua alkanut näitä videoita tekemään, niin mähän olisin niin semmoisessa myllytyksessä siellä, että ja ideoita olisi siellä jo keksitty niin hirveästi, että ei olisi niin kuin mitään toivoakaan ollut saavuttaa niitä katsojalukuja, mitä nyt on mahdollisesti tullut sinne. Aivan, aivan. Ja siellä omalla, mullahan on tuolla omalla kanavalla niin semmoinen tiukka linja, että mä en rupea lukemaan mitään V-juttuja, varmaan ymmärrät, mitä tarkoitan tällaisella V-jutulla, eikä tarvitse sanoa, joo, vaikka sen tiedät. Niin aina, kun mä joudun kuitenkin ne sähköpostit lukea, ja musta ei ole mukavaa niin kuin lukea, koska sitä V-juttua viljellään niin kuin mitä epämääräisimmissä yhteyksissä, että tulee niin kuin maito ja sitten tulee V-juttu. Mä en ymmärrä semmoisen asiayhteyttä, niin kun mä joudun niitä sähköpostia lukemaan, niin on aina se panni tulee heti sitten sinne V-jutun kirjoittajalle, että mä en vaan yksinkertaisesti jaksa lukea semmoisia juttuja. Että sitten jouluna on toi armahdus ja hyväkäytöksisimmät voivat saada sitten vaikka joulukuusi videon salasanan, että nämä pannatut sitten armahdetaan tuossa jouluna. No niin, mutta noista videoista, että mikä siinä on niin kuin parasta, että jos se on niin kuin näennäisesti aika niin kuin tavallaan turha video, siis niin kuin jokapäiväisistä askareista, ja monesti katsoja saattaa miettiä, että mitä hän saa tästäkin nyt irti, mutta jostain syystä sekin on sinne uploadattu, että mikä siinä on niin kuin jujuna. Joo, joo. Mähän olen kato, jos olette seurannut sitä mun kanavaa, että kaikkihan sen tietää, että mulla on tämmöinen vaikea huoltajuuskiista menossa tässä. Aivan. Ja nyt, jos olet tästä kiinnostunut, niin mä voin tuon tupakkaroblemakin video, tai miten se juttu on niin kuin lähtenyt sitä eteenpäin menemään. Tämähän on ihan hyvä paikka julkistaa sekin tieto, että kun on tosiaan, kun ei saa tavata omia lapsia, niin sitä ei tiedä, vaikka niin kuin huomenna on se viimeinen päivä. Ja kun mä itse olen isänä tai lapsena joutunut kokemaan sen, että minä en oikein tiedä, kuka se mun oma oikea isä on, niin mä olen edes omille lapsilleni halunnut tarjota sen mahdollisuuden, että he voivat sitten, kun heitä huvittaa tai heillä on itsellään se mahdollisuus, niin he voi itse katsoa YouTubesta tai internetistä, että kuka se oma isä oli, että se on niin kuin tämmöinen yksi mahdollisuus ikuistaa sitä omaa elämää. Ja varmasti niin kuin tässäkin suhteessa niin tämä tulee muuttumaan. Mä tuossa kun 80-luvulla muistan, tai tuli ensimmäisen kerran mieleen, että niin kuin tulee olemaan semmoinen sukupolvi, että he voivat niin kuin nauhoittaa, videoida ja äänittää, kun tallennusvälineet pienenee ja muistikapasiteetti kasvaa, niin he voivat niin kuin nauhoittaa koko heidän oman elämänsä tallentaa. Ja sitten kun haluaa joku tutustua johonkin toiseen, eihän sitä tarvitse niin kuin julkiseen levitykseen laittaa, mutta joku haluaa niin kuin tutustua toiseen, niin antaa tämän koko tiedoston sitten ja sanoo, että no katoppa sieltä niin kuin parhaimmat palat mun elämästä. Että siellä on niin kuin ihan kaikki, nukkumiset ja syömiset ja ihan kaikki. Että se aika koittaa nopeammin kuin arvaattekaan.